Minä olen Markku Haussila ja mä oon antanut mun äänen Nipsulle. Musta tuntuu, että Nipsun ääni määrittyy kauheasti niistä tilanteista ja se ehkä helpottaa sen äänen luomista, koska välillä se on naama keittokulhossa ja välillä kieli jäässä ja kaikenlaisia tilanteita. Sehän on aika usein semmosissa niin kuin action-tilanteista niin sanotusti. Plus, että mä näin just äsken, kun mä ratsastin Hectorilla, joka näyttelee piisamirottaa. Nipsumaisia piirteitä, mitä mä haluaisin nähdä enemmän ympärillä, niin on varmaan ehkä semmonen, että vaikka hommat ei ihan meikkaa aina maaliin tai nappiin, niin se ei ole ihan niin vakavaa, että hommat jatkuu. Mun mielestä siinä on mahtavaa se, että se nolaa itteensä jatkuvasti, mutta mun mielestä hän ei kärsi minkäänlaista häpeää siitä. Hän elää sitä omaa todellisuuttaan. Jos mä myisin nipsumaisesti muumeja, varmaan myisin sitä aika hyvää hintaa. Ja tämähän on hyvää hintaa, sä voit katsoa tätä Yleltä ilmaiseksi. Yleisradio, kiitos tästä. Muumit tulee sun kotiin ilmaiseksi. Katso muumeja, koska silloin kuulet myös minun ääneni. Joo. En mä tiedä.